Tänään näin päätöspäivänä meillä on ilo saada vieraaksemme elinkeinoelämän valtuuskunnan raadin valitsema vuoden ajattelija 2012 Marko Terviö. Tervetuloa. Kiitos. Marko Terviö on professori ja tutkija Aalto-yliopistosta, taloustieteen professori, jonka tutkimusala on mikrotaloustiede ja erityisesti työmarkkinoihin liittyvät kysymykset, kuten huippukykyjen työmarkkinat. Terviölle myönnettiin 2012 Suomalaisen tiedeakatemian Jutikkala-palkinto, näin kuului raadin perusteet. Hänen kanssaan täällä keskustelemassa on Kauppalehden päätoimittaja Arto Ahosniemi. Tervetuloa. Hyvää ajattelun tuntia kaikille. Joo, kiitos Johanna. Tosiaan professori Marko Terviön kanssa on täällä. Mukava tänään vähän keskustella ajattelusta. Ja eilen jo vähän pohjustettiin tämän päivästä keskustelua ja molemmat mietittiin siitä ajattelusta, että miten se nyt loppujen lopuksi sen kummempaa on, kun sen kun ryhdymme ajattelemaan. Että tavallaan, että se on aika jännä hyödyke siinä mielessä tämä ajattelu ja omien aivojen käyttäminen, että sitä ei välttämättä tule sen kummemmin tiedostettua eikä ajatelleeksi sitä sen kummemmin noin niin kuin toimintona. Mutta kuitenkin me molemmat edustetaan vähän semmoista duunia, että Marko tiedemiehenä ja mä journalistina, niin se on meille molemmille aika keskeinen, jopa tärkeä työväline ja erityisesti kriittisen ajattelun kyseenalaistamisen ja tämän tyyppisten metodien käyttö on meillä molemmilla niin kuin arkipäivästä ja päivittäisiä työkaluja. Mutta sä oot väitellyt MIT:ssä 2003 ja ollut Berkeleyssä myös töissä. Ja niin miten Marko, niin jos miettii jenkkiläistä tiedemaailmaa ja suomalaista, kun sä oot kuitenkin Suomesta valtsikasta valmistunut niin alun perin, niin miten se eroaa, miten jenkeissä ajattelu ja eroa suomalaisesta tiedemaailmassa? Niin, vaikka sen on ajattelusta mitään, koska tosiaan ajattelu tapahtuu oman pään sisällä, mutta jos mä miettii näiden maailmien eroa, niin opiskelijana sekä sitten myös siellä apulaisprofessori, niin kai se suurin ero on siinä, että keskimääräinen työmäärä, mitä tehdään, on paljon isompi. Et sen se niinku heti huomasi siellä, kun aloitti opiskelijana, että ei tätä voi tehdä niinku muiden juttujen ohessa ihan samalla tavalla, että et se, että pystyy ajattelemaan jotain asiaa tai tuottaa siitä sit tekstiä loppupeleissä, niin kyllä se täytyy sitten pitää aina tietää paljon enemmän kuin se, mistä puhuu. Et sen, mitä sitten sanoo loppujen lopuksi jossain artikkelissa tai muualla, niin vaikka luennollakin, niin sen pitäisi olla vaan semmoinen jäävuoren huippu, niin sitten niin tuntuu, että voi pikkasen olla kovemmalla pohjalla siitä, että tietää mistä puhuu. Että kyllä ne vaatimukset on kovemmat, mutta kyllä mä sanoin, että Suomessakin, niin Suomessa löytyy sellaisia paikkoja ja saarekkeita, jotka on niin kuin ihan siinä kansainvälisellä tasolla. Että täällä on kaikki on vähän pienimuotoisempaa vaan, mutta sitten kyllä täällä löytyy sitten sellaisiakin alueita, missä ei ehkä niin kuin olla sitten ihan tiedemaailmassa, niin olla ihan siellä vielä siellä kansainvälisellä tasolla. Et voitaisiko sanoa ehkä niin, että paitsi että Amerikassa on sitä disipliiniä enemmän siinä, että niin kurinalaisemmin tehdään enemmän töitä ehkä määrätietoisemmin, niin onko se myös jollakin tavalla laaja-alaisempaa, että paitsi että sä oot sen oman alan asiantuntija, niin sä pystyt ottamaan osaa myös akateemiseen keskusteluun sitten myös muiden teemojen osalta. No kyllähän se tuossa suhteessa on kauheasti niin kuin henkilöstä kiinni, että mä luulen, että joka alalla löytyy sellaisia ihmisiä, jotka niin kuin todella pienessä asiassa puurtaa ja voi olla kauhean hyödyllisiä siinä sinänsä. Ja sitten toiset on laaja-alaisempia, että kyllä mä sanon, että aina on tullut vastaan niin kuin ihan huippupaikoissakin ihmisiä, joita en lähettäisi niin kuin popularisoimaan yhtään mitään, mutta silti me ollaan hirveän arvostettuja oman yhteisönsä jäsenen, sä voit mennä kysyä niiltä vastausideoita johonkin spesifiin juttuun. Ja sitten jotkut toiset ihmiset on sitten parempia siinä, että pystyy sitten yhdistelemään asioita erilaisilta osa-alueilta ja kertoa niistä tavallista. Ihmiset ymmärtää. Ja totta kai eri ammateissa on vähän erityyppisiä rooleja, että sulla on niin kuin, kohta tullaan tähän teoriaan ja tähän tämän tyyppisiin asioihin, mitä olet tutkinut, niin se on tietysti oma maailmansa ja se viitekehys, mikä se luodaan tavallaan niin kuin reaalimaailman päälle. Ja sitten ehkä toimittajan journalistin tehtävänä on sitten pystyä popularisoimaan ja vähän kärkistämään ja vähän haastamaan näitä asioita. Joo, se on toimittajien kanssa kommunikoin tietysti sillä ja aina vaikeaa, että varmasti toimittaja on parempi ekspertti yleensä siinä, että se tietää, että no mikä on semmoinen juttu, jonka voi
tai sanan käännös, mitä voi niin kuin meidän lukijoillekin kertoa. Et kun itse tietysti kuitenkin enemmän sitten juttelee niiden kollegojen ja alan ihmisten kanssa, niin siinä toimittaja voi olla niin kuin kauhean hyödyllinenkin siinä, että hei, et selitä nyt tämä nyt silleen, että meidän lukijat ymmärtää. Mutta toisaalta sitten mä luulen, että kääntöpuoli siinä on, että usein tämmöisessä tavallisessa lehtiartikkelissa, niin ehkä se realiteetti on sitten se, että täytyy kaikki ajatella semmoisen äärimmäisen kärsimättömän lukijan näkökulmasta. Että okei, että jos tämä ei, niinku, ei heti kolahda kolmen lauseen jälkeen, niin sitten mä vaihdan sivuun tai klikkaan jonnekin muualle. Ja tutkimustiedon niinku popularisointi sellaiselle lukijalle, mä sanoisin, että ei se, se on sit parempi niinku olla yrittämättä melkein. Että yksi suomalainen kollega jossain vaiheessa sanoi asia, mä oon tästä muuten täysin eri mieltä, mutta meni sanomaan, että joo, että ei näitä meidän juttuja voi selittää silleen, että tota, luet vaan ne artikkelit, että ei tämä ole meidän tehtävä koittaa selittää näitä juttuja silleen, että tavallinen tallaaja ymmärtää. Sitten mä oon eri mieltä, mutta et siis tarvii sitten niinku olettaa semmoinen tietty kärsivällisyys tavalliselta tallaajalta, että en mä voi tästä sulle antaa semmoista lööppiä enkä otsikkoa, mutta mun täytyy vähän nyt kertoa näistä taustoista. Ja et jos sulla on se muutama sivu aikaa, niin sit voidaan ehkä päästä liikkeelle siinä. Niin silloin pitää ajatella ehkä se yleisö, että jos ajatellaan akateemista maailmaa, niin se tiedemaailma on, ja tiedeyhteisö on siinä ehkä yleisönä, pystyy menemään hyvinkin syvällisesti, mutta sitten kun puhutaan suuresta yleisöstä, niin jollakin tavalla täytyy laittaa, no ehkä suomeksi sanottuna voisi sanoa, että vähän mutkia suoriksi, että tulee jotain. No se, vähän kyllä joo, mutta tietysti ei saa laittaa liian suoraksi, muuten se menee sitten jo niin kuin helposti harhaanjohtavaksi. Toinen puoli on se, että tutkimustahan tehdään kauhean pienissä palasissa, että sitten jos lähtee kertoa usein niin kuin jostain yksittäisestä tutkimuksesta kertominen, niin ei siinä oikeastaan mitään mieltä, että se liittyy johonkin, aina on joku isompi kirjallisuus, missä on tietyt kysymykset, mistä ollaan kiinnostuneita, on tiettyjä asioita, jotka tiedetään jo, ja sitten se pieni palanen, mitä nyt joku suomalainen lähtee tekemään, niin usein sitten, kun sitten kerrotaan lehdessä, niin sitten joko sitten ei saa mitään selvää, tai sitten kerrotaan siitä, sitten täytyy kertoa vaan siitä alkuperäisestä kirjallisuudesta enemmän kuin siitä. Aina tiede kuitenkin vastaa kysymyksenä johonkin dilemmaan, jota yritetään selvittää, että se kumpuaa niin kuin jostain. Näin on, mutta että se tehdään usein niin kuin sitten, sitä vastausta, että tämä on sellaisella tasolla, missä on sit paljon tutkimuksia, paljon kirjallisuutta, että sitten ne isot johtopäätökset, siinä täytyy jo pistää niin aika monta tutkimusta yhteen, että sitten semmoinen yksittäinen tutkimus, se voi olla vaikka, että no nyt tämän kysymyksen yksi palanen, että miten me parhaiten päästään tästä pisteestä tähän, joku melko meteorologinen pointti, niin se ei sit, siis myönnetään, ei se voi olla kauhean kiinnostava sellaiselle, joka ei itse tee sitä tutkimusta siinä kirjallisuudessa. Sitten jos pyydetään popularisoimaan sen, niin ehkä se on parempi vaan kertoa se niin kuin big picture sieltä. Ja, Aivan. Kun sä opetat teidän opiskelijoita, niin sä mainitsit eilen, kun keskustelimme, niin tämmöisestä kirjasta nimeltä Crimes Against Logic, joka pidit hyvänä, niin jos puhutaan ajattelun taidosta ja tämän tyyppisistä asioista, miten kyseenalaistetaan tai ajatellaan, niin kun käännetään vähän niitä aivoja semmoiseen akateemiseen asentoon, niin mikä juttu tässä no, kirjassa? No tämähän tuli siitä, kun me mietittiin, että hetkinen, mitäs ihmettä, me voitaisiin sanoa ajattelemisesta yhtään, että kun yleensähän sitä vaan ajattelee eikä tule ajatelleeksi sitä omaa ajattelua. Mutta tuli mieleen, että tosiaan on yksi sellainen kirja, jota mä aina suosittelen meidän opiskelijoille. Mä opetan semmoisia toisen vuoden opiskelijoita, aika melko peruskurssiin niille. Ja sitten mä sanoin, että jos haluatte tehdä sitten myöhemmin kandityön tai gradunkin meidän alalta, niin tässä on muutama kirja, jota mä suosittelisin lukea. Ja sitten on yksi, joka ei ole ollenkaan taloustieteen kirja. Se on tämmöinen olisiko se sitten jonkinlaisen filosofian tai loogisen ajattelun popularisointi. James Whitein Crimes Against Logic. Ja en tiedä, onko käännetty suomeksi, mutta se voisi olla ihan hyvä kääntää, se on aika lyhyt. Ja tuli mieleen siitä, että kun teillä on tapana antaa uusille kesätoimittajille joku kirja luettavaksi, niin tämän voisi ehkä lisätä sinne. Että siinä on paljon esimerkkejä varsinkin lehtijutuista Englannista. Näytetään, että okei, että tämä on hyvin yleinen tapa argumentoida, mutta eihän tässä ole mitään järkeä, että jos meitä kiinnostaa tietää, että miten maailma oikeasti toimii tai saada selville jotain. Ja jos joku esimerkki otetaan, niin jäi mieleen, että semmoinen hyvin yleinen tapa, mitä talousjutuissa tulee vastaan usein, on se, että ahaa, että nyt joku tyyppi on sanonut, että pitäisi tehdä näin, ehkä jotain perusteluja. Okay. No sitten semmoinen niin kuin laiska tapa analysoida tämä on, että ahaa, onko tämä nyt tyypin A etujen mukaista, että tehdään näin. Okay. Mutta
se ei ole mikään kritiikki. Että jos sillä tyypillä on oikeasti joku ehdotus, että hei, jos me tehdään tämmöinen lakimuutos, niin kaikenlaisia hienoja asioita tapahtuu ehkä hänelle itselleenkin. Mutta ei sitä voi niinku kuitata sitä koko ehdotusta vaan sillä, että no niin, totta kai sä sanot noin, kun se on sun motiivi sanoa näin. Et se voi olla hyvä raportoida, mutta ei siihen saa jäädä. Ja sitten siinä kirjassa on niinku hyviä esimerkkejä monta kertaa, että sitten keskustelu on kokonaan jäänyt, tärkeästä asiasta keskustelu on jäänyt kokonaan sille tasolle, että ahaa, että onko tämä nyt niinku sun tämmöinen self-serving juttu, että sä sanot noin, ja sitten joku toinen ehkä että pitäisi mennä vähän syvemmällä joskus. Olisiko sinulla ollut vielä jotain konkreettisia esimerkkejä tästä, mitä siinä oli käsitelty? Ei nyt tule mitään ihan loistavaa esimerkkiä tästä mieleen. On tästä pari vuotta, kun mä luin sen kirjan. Aivan. Kuulostaa kyllä ihan mielenkiintoiselta, jos haluaa niin kuin omaa logiikkaansa niin kuin vähän testata, että meneekö siitä, mistä aita on matalin vai haluaako sitten käsitellä asioita pikkasen niin kuin vähän intellektuellisemmin, niin sitä kirjaa kannattaa ehkä vilkaista. Palataan kohta vielä. Tässä on päivän Kauppalehdessä toimittaja Kaija Lähteenmaa iso juttu sun omista tutkimuksista ja tutkimusintresseistä tällä hetkellä. Palataan niihin vielä kohta, mutta en malta olla kysymättä sitä, että kun olet taloustieteilijä ja tässä meidänkin ammatissani kollegat ja itse, niin me ollaan viimeiset muutamat vuodet, sanotaan syksystä 2008 oikeastaan kärjistyi finanssikriisi ekan kerran, mutta ensimmäiset merkit tuli jo subprime-kuplan jälkeen 2007, eli 5-6 vuotta kohta, niin ollaan näiden hyvin vaikeiden, monimutkaisten talouteen liittyvien kriisien ja ongelmien kanssa painittu, niistä raportoitu. Harvat voisi edes olettaa, että joku taloustiede pystyisi selittämään näitä. Kuten sanottua, niin kriisejä tapahtuu niin harvoin, että semmoinen riittävä evidenssi, joka niistä saadaan, ja tutkimustieto, niin se ei ole välttämättä kauhean relevantti. Mutta millä, kun itse olet tiedemiehenä ja jollakin lailla selität ja jäsenet maailmaa ja kerrot, miten asiat on, niin sen tieteellisen viitekehyksen läpi, niin millä mielellä olet itse seurannut tätä keskustelua, että kuinka populistista esimerkiksi on, jos puhutaan Kreikan pelastusohjelmista tai Euroopan velkakriisistä tai tämän tyyppisistä kuvioista, niin puhutaanko siitä oikeista asioista vai valitseeko populismi näissä keskusteluissa? Kyllähän se, josta aina kun on niin kuin, tulee maiden välisiä suhteita esille, niin kyllähän se helposti menee sitten sellaiseksi populismiksi tai sellaiseksi, että kaikki asiat mielletään tällaisena nollasummapelinä. Jos me autetaan jotain, niin sitten se on vaan meiltä pois. Tai tällaista. Mutta siis näistä kaikista makroasioista, niin kyllähän mä nyt niinku, itse tällaisena mikrotaloustutkijana, niin se on varmaan mulle, mä varmaan samassa pisteessä kuin moni muukin taloutta seuraava ihmeemme silleen, että koska en mä itse tee tutkimusta sieltä tavalla, koska sen olen ekspertti, että sitten mä vaan vähitellen koitan katsoa, että mitkä on semmoisia hyviä lähteitä, mitkä on luotettavia, mitkä on hyvin argumentoitu ja mitkä on sitten vaan jotain ehkä vähän tämmöistä populistisempaa puuhaa. Et ollut mielenkiintoista aikaa, mutta siis tällaisissa 60 vuoden välein tapahtuvissa kriiseissä on semmoinen huono puoli, että nämä kaikki taloudenkin, siis tutkijoiden kannalta, että ei käy ollenkaan kateeksi näistä makrotalouden ihmisiä, koska kun ne aikasarjat on noin 60 vuotta sitten vasta alkaneita, niin siellä ei niin kuin kauheasti ole dataa, millä voisi hirveän huolellisesti empiirisesti yrittää katsoa näitä asioita. Ja sit, okei, voidaan kehitellä erilaisia teorioitakin, mutta se on vaan ihan tolkuttoman vaikeaa. Se on vähän niin kuin yrittäisi tutkia maanjäristyksiä silleen, että ollaan just muutettu jonnekin maahan ja sitten siellä tulee, on niin kuin nähty kaksi maanjäristystä historian aikana ja ruvetaan funtsiin, että mistä tässä on kyse. Että on kauhean vaikea falsifioida mitä potentiaalisestikaan hyviä ideoita. Että, ei tietysti, tämä on niin hyvä esimerkki myös siitä, että voi olla hirveän tärkeitä asioita, joita olisi hyvä tutkia. Mutta se, että mitä me voidaan odottaa, että kuinka suurella confidencella me voidaan sanoa yhtään mitään, niin ei pidä laittaa odotuksia liian korkealle. Et heti kun tulee joku tyyppi sanoa, että kyllä me tiedetään, miten tämä toimii, että tästä lähtien kannattaa tehdä näin, ja näin menneet ongelmat johtuu tästä, niin sit heti kannattaa olla hirveän skeptinen, koska siis kun tietää vain, että mitä dataa ylipäätään on olemassa, sitä on niin vähän. Tämähän on taloustieteen klassikko, tämä sanotaan kriisistä, this time is different, eli on tämä Renard ja Rogoffin hyvä. Suorastaan erilainen kirja tästä viimeisestä. Se on ehkä semmoinen, jolla pystytään selittämään näitä, että just tätä ajattelin juuri vielä tästä vähän tarkentaa, että on varmaankin niin, että ennustaminen on aika mahdotonta näiden
niin kuin tieteen avulla, mutta mitä mieltä olet siitä, että miten hyvin tiede pystyy selittämään näitä nykyisiä kuvioita? Jos me ajatellaan vaikka nyt subprime-kriisiä tai sitten näitä monimutkaisia johdannaiskuvioita, mitä on ollut tässä. Joo, no nyt mennään mun erikoisalueen ulkopuolella aika lailla. Olen nähnyt jälkeenpäin hyviä selityksiä, mutta ja itse asiassa etukäteenkin oli kyllä siis näitä tyyppejä, jotka kovasti arvostettiin. Eli esimerkiksi tämä Robert Schiller, kyllä se oli, joka kovasti varoitti asuntokuplasta ja muusta. Sehän on niin kuin siis asuntomarkkinoiden tutkimuksessa yksi isoimpia nimi ollut jo etukäteen, että tämä ei ole tyyppi, joka sitten tulee jälkeenpäin ja nostetaan sankariksi. Että kyllä muistan, että itse aikanaan, kun muutin Berkeley 2003 ja asuntohinnat oli kovassa nousussa siellä Kaliforniassa, niin kyllä nämä ihmiset, jotka oli kuitenkin pikkasen lähempänä asuntomarkkinoiden tutkimusta kuin keskimääräinen taloustieteilijä kautta tallaaja, niin kyllä ne niin kuin myös oli jotenkin kaikista varvaisimpia sen suhteen, että no hei, että onko se nyt tosiaan niin, että aina vaan kannattaa ostaa asuntoja, ne hinnat jatkaa nousua. Että kyllä niin kuin jotain tietämystä oli siitä niistä riskeistä, asuntokuplihan on ollut enemmän kuin yksi historiassa, mutta se on ihan eri asia, kun mennä sitä jotenkin konfidentista sanoa, että okei, vuonna 2007 elokuussa tulee joku romahdus, että kriisi kerrallaan tietämys lisääntyy. Ja sitten jopa se vaikuttaa jossain määrin niin kuin siihen, mitä tehdään. Et nyt on jotkut asiat, jotka me pidetään niin kuin ihan, että totta kai asiat on näin, niin ne itse asiassa perustuu 30-luvun laman opetuksiin. Ja yksi tämmöinen hieno keksintö, joka tehtiin silloin, joka nyt on estänyt hirveän paljon ongelmia, uskoisin, on talletusvakuutus. Jos me ajatellaan, että niitä 20-luvulla joissain maissa oli ihan mielettömiä kriisejä, että tavalliset ihmiset menettää niin kuin kaikki säästönsä. Ja joka tietysti kääntöpuoli on se, että ihmiset, joilla on velkaa, niin niiden velka sitten voi olla, että se katoaa, että ei tarvitsekaan maksaa. Niin tällaiset ongelmat, tällaiset pankkipaniikit, eihän me olla niitä nähty täällä juurikaan. Niin on pystytty estämään nyt tällaiselle instituutiolle, joka on sitten luotu. Mutta jos se luodaan niin kuin päiväinen kriisi, se ei toimi, vaan sen talletusvakuutuksenkin pitää alkaa niin kuin keräämään sellaista pottia sitten vuosivuodelta. Et siinä oli niin kuin yksi opetus siitä 30-luvun kriisistä. Toinen oli ehkä se, että alettiin keräämään sitä tietoa paljon systemaattisemmin. Tämä nykyaikainen kansantalouden tilinpito, jos vähän seurataan sellaisia asioita, esimerkiksi niin kuin työttömyys, niin se on vasta 30-luvun perään, että jos näette jotain vanhempia aikasarjoja, niin on myöhemmin käyty historiallisesta datasta etsimässä, että tämmöinen neljäsosa vuoden viiveellä tuleva tieto, niin sekin on sen 30-luvun kriisin opetuksia. Ja meillä oli semmoiset jutut, mitä niinku oikeasti voidaan paljon suuremmalla konfidenssilla kuin seuraavan kriisin ajankohdan ennustaminen, mitä voidaan saada, on, että okei, että mitä olisi nyt sitten semmoinen tieto, mitä kannattaisi alkaa seuraamaan, minkälaisia tunnuslukuja, tilastoja kannattaisi alkaa seuraamaan sitten esimerkiksi keskuspankkien ja talouspolitiikan suunnittelyä, mitä aikaisemmin ehkä ei ole katsottu. Ja ne voi olla tällaisia indikaattoreita just siitä, mistä esimerkiksi Bob Schillerkin on kehittänyt jopa omia indikaattoreita näille merkeille, että onko asuntohintakupla tulossa tai ei. Kyllä, ja taloustiede, kun se on ihmistiedettä sillä tavalla, eikä sillä tavalla luonnontiedettä, niin vaikka on luotavissa erilaisia malleja siitä, että miten joku asia vaikuttaa, mikä joku toimenpiteen vaikutus on markkinoihin tai muuta, niin sen takia se on usein sitten, on sitten hyvin paljon poliittisia kysymyksiä sitten sen jälkeen, kun ne mielipiteet siitä, että mitä tulisi tehdä. Niin, ja makrotasolla on just kaikista vaikeinta silleen, että ei oikein periaatteessakaan pysty niin samassa maassa kokeilemaan kahta makrotalouspolitiikkaa ja katsoa, mitä tapahtuu. Sitten jos me mennään tämmöisiin pienempiin juttuihin, niin kuin johonkin työmarkkinatoimenpiteisiin tai mistä täälläkin on ollut puhetta joku syrjäytymisen estäminen, niin eihän me niiskään tiedä oikeasti, mikä toimii. Mutta olisi edes mahdollista ja olisi kauhean hyvä, että jos sitten kokeiltaisiin vaikka eri alueilla erilaisia toimenpiteitä ja sitten katsotaan, mitkä alkaa toimia. Mutta sitten kun tullaan tällaisiin niin isoihin makrotaloudellisiin kysymyksiin, niin ei me voida oikein kokeilla erilaista politiikkaa eri osassa maata. Minkälaista laboratoria ei niin ole, vaan kaikki vaikuttaa suoraan näihin. Että... Niin, että sitten täytyy paljon epäsuoremmin koettaa menneisyydestä katsoa, että mikä toimii ja mikä ei. Joo, kyllähän 30-luvulla nähtiin se, että korkoja nostettiin sen jälkeen aika nopeasti, että tavallaan siinä tuli sitten tämän tyyppisiä ongelmia vastaan, se rahan hinnan ja saatavuuden. Niin, kyllä mä sanoin, jotkut tämmöiset teoreettiset ideat, jotka oli suosittuja ennen 30-luvun kriisiä, niin ne aika tehokkaasti mun mielestä se kokemus pyyhkäsi
pyyhkäs pois, kyllä. Vaikka välillä niitä aina siellä täällä sitten näkyy. Kyllä, ja nytkin me nähdään, katsoa globaali rahapolitiikka, että korot on aivan nollassa niin kuin joka paikassa käytännössä. Ja Keynesiläinen elvytyspolitiikka on aika hyvässä suosiossa. Meillä rupeaa vain Euroopassa olemaan nyt se ongelma, että eri kansantaloudet on hyvin, hyvin velkaantuneita. Niin kuin tänäänkin Hesarin haastattelussa toi Raimo Saalas totesi, että on se 96 miljardin on se absoluuttinen Suomen valtion velka tässä kohtapuoliin. No, toi on hyvä esimerkki tuollaisesta ideasta, joka ei ehkä niinku kertaopetukselle mene läpi, eli tämä keynesiläinen suhdannepolitiikka. Ja tavallaan evidenssi on aika hyvä siinä 30-luvulla, niin hyvä kuin se nyt makrotaloudessa voi ikinä olla, eli ei hirveän hyvä ikinä, että se toimii ihan paremmin kuin se toinen näkemys, joka olisi tämä, että likvidoidaan nyt sinne mahdollisimman lähelle nollaa, kaikki annetaan, maksetaan velat mahdollisimman nopeasti pois ja tälleen. Mutta sitten ehkä sen tarvii 2-3 tällaista kriisiä ennen kuin se menee jotenkin selkäytimeen, että näin näitä hommia kannattaa hoitaa. Mutta sitten tässä suhdannepolitiikassa oli se toinen puoli, että se voi olla, että me joku teoreetikko tai Keynes keksii tämmöisen loistavan idean, joka periaatteessa toimisi, jos sitä noudatetaan. Mutta sitten se politiikka, tällaisen politiikan noudattamisessa, niin se on kauhean vaikeaa, koska se vaatii sitten sen, että pitkiä aikoja, hyvinä aikoina pitäisi sitten niinku koko ajan säästää ja pistää vähän jarrua. Ja se on se poliittisesti paljon vaikeampi juttu kuin sanoa sitten kriisin aikana, että no niin, nyt sitten otetaan vähän löysemmin ja ei se keynesiläinen politiikka toimisi silloin, jos sitä käytetään vain kriisin aikana. Joo. Ja Keynes hyvin tämän itse ymmärsi, mutta kaikki sen kannattajat ei niin kuin aina muista. Tässä tullaan niin kuin aika vahvasti nyt tuossa politiikan puolelle tässä, että se on niin kuin vaikeita valinta. Niin kuin me nähdään nytkin tämän Euroopan velkakriisin ratkaisemassa, miten poliittisesti vaikeita kysymyksiä ne on. Että semmoisia raskaita päätöksiä on valtaanpitäviä hyvin vaikea ollut tehdä. Joo, ja mä monessa jutussa, niin kuin vaikka siinä, että miten hirveän nopealla aikataululla irlantilaiset yhtäkkiä päätti ottaa isot pankkien velat niskoilleen, niin se on voinut olla ihan vaan sitä, että on tapahtunut jotain, mitä ei ole kokemusta aikaisemmin tällaisesta, ja sitten tuntui, että täytyy hirveän nopeasti tehdä joku päätös. Eli tuli vaan mieleen, kun oli tämä dokumentti Ylellä joku aika sitten siitä Irlannin velkakriisistä, ja sitten se selitys sille, että miksi ne poliitikot teki niin kahjon päätöksen, oli sitten vaan se, että joku ajatteli ja siellä sitten sanoi, että no siinä on joku tämmöinen, no niin hölmöjä vaan. Okei, voihan se olla, että sekin on vaan tullut tosi nopeasti ja ne on oikeasti pelännyt, että asiat menisi vielä huonommin, jos ei nyt niinku taata näitä pankkien velkoja. Niin ja sitten jos me katsotaan, mitä se on tapahtunut, niin siellähän on lähtenyt talous uudelleen kasvua, ihan hyvä näkymä ollut Irlannissa viime aikoina. No joo, miten se nyt ottaa, mutta siis todella syvän kuopan kautta kyllä. Ja velat on vielä niskassa. Että toinen vaihtoehto olisi sit se, että ei olisi mennyt ihan niin kuopalla. Sitten meillä on tämmöisiä maita, niin kuin Kreikka, ja, jossa on, niin kuin, tarvotaan edelleen näissä vaikeissa kuvioissa. Taas putosi 7,5% putosi BKT siellä nyt uusimpien tilastojen mukaan, tai tänä vuonna näyttäisi sukeltavan. Jos puhutaan Kreikan ongelmista, niin olisi kaikin mielenkiintoista kuulla ihmisiä, jotka tuntee niin kuin sen Kreikan poliittisen järjestelmän ja sen yhteiskunnan silleen, koska tuntuu, että ne ei ole niin kuin, se ei ole niin kuin valtiona jotenkin kykenevä hoitaa niitä asioita, mitä me ajatellaan täällä koko ajan täällä valtion pohjoisessa ja lännessä, että mitä se edes tarkoittaa, että on valtio, että ihan niin kuin perusveron kantamisesta ja muusta lähtien. Mm. Että jotenkin ne ongelmat on vähän laajempia kuin vaan taloudellisia ongelmia. Lopuksi tietysti käy niin, että ei se talouskaan sitten kestä enää, kuin yhteiskunta muuten ei toimi. Kyllä, siellä on harmaan talouden osuus myös hyvin, hyvin suuri, että sehän on hyvin poikkeuksellista Kreikassa verrattuna monen muuhun EU-maahan. Mutta ehkä tässä semmoinen ajattelunäkökulma tässä kanssa on, että aina kun mainitaan monta asiaa samassa yhteydessä, niin ehkä moni alkaa sitten, tämä on ihan luonnollinen ilmiö, että jos ihminen alkaa sitten ajattelee, että nämä asiat varmaan kuuluu yhteen, että Kreikka, Espanja, Italia, nämä nyt on tällaisia ja tällaisia. Sitten syntyy joku stereotyyppi niistä maissa yhdessä. Itse asiassa oli ihan mielettömiä eroja. Että Kreikka on todellakin aivan erikoistapaus näihin muihin maihin verrattuna monella tavalla. Kyllä. Ja tämä stereotyypit on tosi haastavia tässä. Mä haluan tässä vaiheessa ehkä mainita, että hyvistä kirjoista myös, joita kannattaa lukea. Ja eilen Markon kanssa sitä puhuttiin, että mä ensi kesänä tai ensi talvena, kun me valitaan uusia kesätoimittajia kesällä 2013 Kauppalehteen, niin mä annetaan luettavaksi Sixten Korkmanin uusin kirja Talous ja utopia. Ja tässä kirjassa myös
hyvin paljon käydään läpi, että miten erityyppisiä ne on. Irlannissa oli ihan tyypillinen pankkikriisi, samoin Islannissa mentiin vähän siihen suuntaan. Tuolla Italiassa on se valtava valtionvelkaongelma. Tuolla on mutta ei alijäämää. Sitten on Espanjassa, nyt on ollut kiinteistökupla, ja sitten kun se on puhjennut, niin se on pankkikriisi ja yhtä lailla niin rakentamisen pysähtyminen, joka on aiheuttanut valtavan työttömyyden. Nämä kaikki maat, vaikka ollaan samaan aikaan kriisissä, jota voidaan kutsua semmoista isommalla sateenvarjolla kuin velkakriisi, jossa on kysymys niin kuin ylivelkaantumisesta, mutta se on hyvin paljon erilainen näissä kaikissa maissa. Tässä Korkmanin kirjassa käydään hyvin paljon läpi myös nämä kaikki keisit, mitä tässä viime aikoina on ollut, mistä niissä niin kuin on kysymys. Joo, että ehkä semmoinen uhka mun mielestä tässä on, mihin lehdistä voisi auttaa, että on syntymässä niin kuin jonkinlainen stereotyyppi näistä Välimeren, Länsi-Euroopan Välimeren maista, joka on ihan liian yhdenmukainen verrattuna siihen tosiasialliseen tilanteeseen, että jotain esimerkkejä tästä näkee, että kun puhutaan vaikka Espanjan talousongelmista, sitten menee jonkun firman toimittaja menee sinne, ja se paikka, mitä se haluaa näyttää, on sitten joku typerä julkinen investointi, joku turha lentokenttä jossain, okei. Tällaisia löytyy joka maasta, että jos Suomessakin olisi joku kriisi, niin aina voisi joku tulla ja menee tekemään jutun Keiteleen kanavasta ja niin edespäin. Et siinä ei ole mitään niin kuin erikoista, että joka maassa, ikävä kyllä tämä on se toivottavasti, joka maassa aina tuhlataan jonkun verran rahaa, mutta Espanja oli ihan eri tilanteessa kuin Kreikka, että siellä ei se ollut tällainen, jos on niin kuin pitkään valtio elänyt yli varojensa, vaan siellä se oli ihan yksityispuolen kiinteistökupla, mikä siellä sitten kaatui valtioon. Kyllä. Että sit tällainen niinku, ajattelu siitä, että siellä nyt sitten valtio liikaa tuhlaa rahoja ja kaikenlaiseen juttuun, niin se on se seuraus eikä se kriisin syy. Semmoinen pelko sitten tässä on sit siihen politiikkaan vaikuttamiseen, että mä luulen, että Kreikka sitten jossain vaiheessa, kun se kupsahtaa tästä eikä enää noudata näitä, ei edes yritä noudattaa näitä EU:n antamia sääntöjä, jos näin käy, niin sen jälkeen, kun kaikki on alkanut mieltää koko Etelä-Euroopan niin kuin yhdeksi massaksi, niin sitten menee niin kuin halut auttaa ketään muutakaan. Sitten kun me puhutaan jostain Espanjan auttamisesta, puhutaan myös itsemme auttamisesta, koska jos toi Etelä-Eurooppa toista romahtaa, niin ei se ole meidän taloudelle hyvä juttu. Ja mun mielestä tässä ollaan niin kuin siinä mielessä tämän ajattelun ja kriittisen ajattelun ja tieteen popularisoinnin niin kuin ytimessä, että jos kansalaisilla ei ole tietoa eikä valmiutta ottaa sitä vastaan ja tavallaan kuunnella, että kaikenlainen populismi silloin leviää ja juuri tämän tyyppiset stereotyypit, jotka on niin kuin virheellisiä, niin vaikuttaa ihmisten ajatteluun ja sitä kautta sitten näihin ennakkoluuloihin ja muihin. Et tässä niin kuin mun mielestä tiedemaailmalla on sikäli tärkeä tehtävä, että pitää pystyä ymmärtämään, jos ei nyt ennustamaan tietenkään pysty, niin pitää pystyä ymmärtämään näitä ilmiöitä ja sitten selittämään niitä kansalaisille, joko itse tai median välityksellä sitten, että mistä on kysymys. Niin, monessa tapauksessa se ei edes vaadi mitään ihme rakettitiedettä, että esimerkiksi näissä niin kuin Espanjan ja Kreikan vertailussa voi niin kuin semmoinen yksinkertainen käppyrä, minkä voi laittaa vaikka, että hei, tässä on niin kuin yliajan valtion velka ja alijäämät ja tällaiset, ja sitten katsoo, että no missä kohdassa se kriisi tapahtuu, mikä tapahtuu ensin, mikä jälkeen, niin mun mielestä pystyisi aika uskottavasti niin kuin tällaisella näyttää. Usein tämä on tietysti tämmöinen tutkijan näkökulma, että en tiedä, miten tämä oikeasti menisi päälle, mutta usein niin kuin yksi käppyrä datasta kertoisi paljon enemmän kuin yksi erittäin tarkoitushakoisesti valitun henkilön tai paikan niin kuin esittely, joka sit voi kertoa jostain ihan äärilaidasta jonkun maan kokemuksessa, eikä siitä, että mikä se on se tyypillinen kehitys siellä on. Tämä on hyvä, kun viittasit tähän käppyrään, koska talouslehdet on niitä täynnä. Meillä on tänään esimerkiksi tässä uutinen tästä Talvivaaran kuviosta, niin täällä on kaksi käyrää, jotka on, yksi on nikkelihinta ja toinen on Talvivaaran osakekurssi Helsingin pörssissä, jotka korreloivat täysin toisiinsa. Että tavallaan just mitä sanoit tuossa, niin se on myös journalismissa hyvin keskeinen asia, että pystyy muutamalla suurella niin kuin näyttämään ja piirtämään ne auki, niin siitä saa ihminen hyvän yhdellä silmäyksellä hyvän käsityksen, missä mennään. Et se on myös se taito niin kuin osata löytää erilaista dataa oleellinen, joka pystytään sitten tällä tavalla näyttämään. Se on osin provokaatiota, osin pientä kärkistämistä, mutta usein tämmöinen käyrä kyllä osoittaa sitä, missä niin kuin mennään. Oikein käppyrän valitsemisessa. Tämä on nyt varmaan se osa, niin kuin, missä tutkija ja toimittajan työ on kaikista lähinnä toisiaan, että mikä on nyt se olennainen data siellä, mistä kerrotaan. Kyllä, ja sulla on joku hypoteesi, minkä sä haluat osoittaa toteen ja evidenssi siinä, mikä näytetään. Siinä mielessä menee ihan niin kuin yksi yhteen. Olisiko yleisöllä ollut kysymyksiä
professori Terviölle tässä välissä. Ja olkaa hyvä. Kuuluu muutenkin, kun tänä perjantain ohjelmassa oli demokratia mahdollista vai mahdotonta, niin tässä taloustieteen valossa, niin tähän mä kaipaisin vähän täyden tai kannanottoja. Niin siis tässä ihan vaan tiedoksi teille, täällä tapahtuu siis muuta ohjelmaa myöskin Tiedekulmassa. Ajattelun tunnin keskustelussa on ollut pääasiassa siis tänään aiheena tämä ajattelu, mutta varmasti voidaan tähänkin asiaan ottaa kantaa. No ihan sen verran voisin tuohon todeta, että kyllähän demokratiasta tässä on nimenomaan osittain kysymys hyvin pitkälti, koska puhuttiin tästä politiikasta ja siitä, miten politiikalla voidaan ratkaista tämän tyyppisiä vaikeita taloudellisia dilemmoja, jotka aiheuttavat tragedioita yksityisille ihmisille ja kokonaisille maille. Että näähän liittyy hyvinkin pitkälti toinen toisiinsa. Et paitsi taloustiedettä, niin siinä on demokratian ongelmia ja demokratian ratkaistavia myös. Että mennään hyvin pitkälti sille kentälle. No yksi ajatus minulle tuli mieleen tästä kysymyksestä. Jos sanotaan kirjaimellisesti, onko se mahdollista tai mahdotonta, niin noin niin kuivan empiirisesti voisi sanoa, että molemmista on näyttöä, että molempia on havaittu. Mutta semmoinen ajatus, johon usein törmää, kun tällaisia demokratia ja talouden yhteyttä aletaan funtsia, että tuntuu olevan semmoinen tarve monilla, että kaikkien hyvien asioiden pitäisi aina kuulua yhteen, että hyvät asiat aiheuttaa hyviä asioita, että kaikki se ruoka, mikä on hyvää, niin sen pitäisi olla hyväksi terveydelle, ja kaikki ne poliittiset asiat, jotka on mun mielestä kivoja, niin niiden pitäisi sitten olla kauhean hyvin myös ihmisten elintasolla ja muuta. Mutta se näyttö siitä, että meneekö joku syy-seuraussuhde niin kuin demokratiasta vaikka taloudelliseen hyvinvointiin, niin, tai onko se joku välttämättömyys tai vaatimus, jotta siihen päästään, niin se on heikkoa. Demokratia on hyvä juttu sen takia, että se on hyvä juttu. Voi sille esittää taloudellisia perusteluitakin, mutta lopuksi tietenkin, että siis minkä tahansa politiikan, talouspolitiikan, niin voi valita joko demokratia tai diktatuuri. Okay? No, talouspolitiikalla, ihan niin kuin vaikka jollain terveyspolitiikalla, niin tietenkin sillä on vaikutuksia. Ei ne vaikutukset sit välttämättä olennaisesti riippu siitä, että onko sen politiikan määritellyt diktatuuri vai demokratia, että jos sulla on joku jossain mielessä kauhean hyvä talouspolitiikka, niin kyllähän se sitten toimii sekä diktatuurissa että demokratiassa. Ei sitä voi perustella sitten sitä sen hyvyyttä sillä, että tehtiinkö se päätös demokraattisesti tai diktatuurisesti. Siis monessa asiassa on, otetaan ihan analogiaksi vaikka joku tällainen terveyspolitiikka, että minkälaisia rokotuksia annetaan, minkälainen terveydenhuoltojärjestelmä luodaan. Kaikki on mahdollista periaatteessa sekä demokratiassa että diktatuurissa. Ja sitten niin näiden politiikkojen validiointi sen perusteella, että oliko se ensimmäinen maa, missä näin tehtiin, demokratia tai diktatuuri, niin mun mielestä siinä mennään ihan metsää. Pitää vaan hyväksyä se, että elämässä löytyy sellaisia ristiriitoja, että jotkut, voi olla, että joku ihan loistava politiikka, niin se onkin alun perin joku karmea diktatuuri otti sen kaksi käyttöön ja päinvastoin, että löytyy demokratia, että jos tehdään ihan hirveän huonoja asioita niin kuin ihmisten hyvinvoinnin kannalta. Demokratia vastaan on kuitenkin esitetty paljon kritiikkiäkin. Tuorein ja tunnetuin kirja on varmaan tuo Björn Wahlroosin keväällä ilmestynyt Markkinat ja demokratia, jossa hän nimeää demokratian kuin enemmistön tyranniaksi. Ja siinä se ideahan on tietysti se, että enemmistö pystyy määräämään silloin kun suurtakin vähemmistöä. Jos puhutaan, että 60% päättää asioista tehdä päätöksen X, jota vastaan 40% muista on, niin silloin niin kuin enemmistö, suhteellisen verrattain pieni enemmistö tyrannisoita, että verrattain suurta vähemmistöä. Ja toinen kritiikin kohde on, mitä äsken myös viitattiin näihin Euroopan velkakriisin ratkaisemiseen, niin se ongelmahan on siinä, että se impotenssi, mikä poliittisella järjestelmällä on ollut niiden ratkaisemiseen, että jos kun poliitikot tietää, että seuraavissa vaaleissa pitäisi tulla valituksi, niin on aika hankala tehdä niitä vaikeita päätöksiä, koska ne menettää sitten sen mandaatin, jolla se valta pysyy, ja sitten tasapainoillaan siinä, ja pitäisi tehdä paljon drastisempia ratkaisuja, mutta ei uskalleta, koska pelätään, että valta menetetään. Joo, tuli tästä Wahlroosin kommentista mieleen, että
Churchillin kommentti, minkä kanssa olen täysin samaa mieltä, että toi demokratia on niin kuin huono järjestelmä, mutta kaikki muut on vielä huonompi. Että sanotaan, että enemmistön diktatuuri ehkä se on kuitenkin parempi kuin vähemmistön diktatuuri. No. Mutta sitten, mikä tässä on toinen pointti olikaan? Niin se, että ei uskalta tehdä päätöksiä, koska pelätään, että menettää vallan seuraavissa vaaleissa. Nimenomaan, joo. No, voisi ehkä ajatella, että tässä on nyt kriisi on monessa maassa jo niin pahassa pisteessä, mutta toivoisin, että toi on ihan oikea ongelma varmasti, että monta kertaa poliitikot, sit kun ne perehtyy johonkin asiaan, ne alkaa, luulisin, että ne ymmärtäisit, että oho, että nyt tämä juttu, joka olisi oikeasti hyvä meidän maalle pidemmän päälle, niin eihän tämä toimi vielä 2 vuoden sisällä. Vaalit on 2 vuoden päästä. Se juttu, joka toimii 2 vuoden sisällä parhaiten, niin se otetaan sitten se, joka ei ole pidemmän päälle hyvä, mutta sitten enhän mä ole enää täällä. Mutta nyt tämä on hyvin, hyvin dokumentoitu tämmöinen empiirinen piirre, että kansalaiset rankaisee vallassa olevia poliitikkoja talouden tilasta, ihan riippumatta siitä, että onko se näiden poliitikkojen aiheuttama vai ei. Miksi me tiedetään tämä? Me tiedetään tämä, että silloin tällöin tulee monissa maissa tällaisia taloudellisia shokkeja, jotka pystytään mittaamaan, että aha, tämä on nyt tullut ulkoisista syistä. Esimerkiksi raaka-aineiden maailmanmarkkinat hinnat muuttuu tavalla, johon pienen maan poliitikot ei mitenkään voinut vaikuttaa, jolloin se huonontaa niiden tilannetta. Ja tällaisestakin sitten niitä istuvia poliitikkoja rankastaa. Tai otetaan esimerkki toiseen päivästä se suuntaan, että tulee joku lottopotti pieneen kylään tai pienille alueille Espanjassa, joka vastaa 0,5% BKT, se on tämä niiden joululotto. No, vallassa olevien poliitikkojen todennäköisyys pysyy vallassa kasvaa, vaikka sillä ei mitään sillä lottovoitolla tekemistä niiden kanssa. Okay. Eli siis tämä on ihan todellinen ilmiö. Kun menee hyvin taloudella, lyhyellä aikavälillä, niin se auttaa. Mutta nyt kun me ollaan näin pahassa kriisissä, niin mä toivoisin, että monessa maassa, kriisissä olevassa maassa, nyt ne olisi niin kuin semmoinen poliitikkojen kohortti, joka tajuaisi, okay, että kävi miten kävi, niin meitä ei vielä tulla valitsemaan uudelleen. Eli nyt voisi niin kuin keskittyä siihen pitkän aikavälin toimintaan, että tehdään nyt niin, ei murehdita siitä uudelleen valinnasta. Sanotaan ihan vaan, että mä nostan kädet pystyyn, meillä tulee nyt menee aika heikosta 2 vuotta, mutta me tehdään nyt näin sen takia, jotta me päästään tästä suosta sitten pidemmän päälle. Ehkä se, että valitaan tämmöinen ei-urapoliitikko niin kuin johtajaksi. Vähän niin kuin Italiassa. Niin siinä on ehkä jotain samaa kuin tässä. Että okei, että mä en edes yritä tulla uudelleen valituksi, mutta tässä on nämä mahdolluvut. Tähän vielä olisin lisännyt ehkä vielä semmoisen kysymyksen, että jos mä ajatellaan, että Suomessakin vahva perinne sille, että meillä on hyvin koulutetut ja pätevät virkamiehet, jotka usein tekee sitten ehdotuksia poliitikoille esimerkiksi talouspolitiikassa, mitä pitäisi tehdä tai muuta, niin minkälaisen roolin sinäkin suomalaisella tiedemaailmalla tässä taloustieteellä, että pystyisi kertomaan poliitikoille, mitä mistäkin seuraa ja miten se menee? Näkisin meillä paljon isomman tiedon kiittää taloustieteilijänä, mutta siis tietysti ne kysymykset, mitä ehkä eniten kysytään, niin ne on sitten just niitä useimmista vähiten tiedetään. Mutta sitten olisi tosi paljon tällaista niin kuin pienemmän alan tietoa, missä itse asiassa voitaisiin olla jotenkin aktiivisia siinä, että etittäisiin sitä tietoa. Että ajatellaan vaikka näitä erilaisia, mistä on ollut puhetta näistä syrjäytymisen esto-ohjelmia ja minkälaiset työmarkkinainstituutiot edistää työllistämistä ja muuta. Niin näistä voidaan nykyään saada selville ihan niin kuin nykyaikaisilla tämmöisillä tilastollisilla ekonometrisillä menetelmillä. Voidaan saada selville syy-seuraussuhteet paljon paremmin kuin mitä ehkä ymmärrettiin vielä monta kymmentä vuotta sitten. Et tuotetaan paljon meidänkin talossa tuolla sellaista tietoa erilaisista pienistä toimenpiteistä, mutta paljon enemmänkin voitaisiin tuottaa, ja siinä tarvittaisiin itse asiassa yhteistyötä sitten poliitikkojen kanssa. Eli se perusongelmahan usein on se, että ei oikeasti tiedetä monesta mahdollisesta toimenpiteestä, mikä olisi nyt se kaikista paras. Okay. Mutta ehkä siinä on jotain, että jotta poliitikko ei pidettäisi typeränä, niin sen täytyy sitten nousta seisomaan ja sanoa, että mä tiedän, meidän kannattaa tehdä just näin. Okay. Muuten sitten ei oteta vakavasti. Mutta sitten kun me niistä 50 mahdollisesta politiikasta otetaan vain yksi käyttö samanaikaisesti kaikkialla Suomessa, samanaikaisesti kaikenlaisia muitakin asioita muuttuu, niin ei me sitten itse asiassa edes sen jälkeen, kun se on otettu käyttöön, niin me ei kauhean hyvin tiedetä, miten se toimitaan. Eli pitäisi kokeilla erilaisia asioita, ja jo siinä kokeiluvaiheessa pitäisi ottaa huomioon, että me ei tiedetä, mitä me ollaan tekemässä. Tällähän lääkkeitäkin kehitetään, että täytyy olla se kontrolliryhmä, jolle annetaan se politiikka, jolle ei. Et konkreettisesti mitä tämä tarkoittaisi on, että sitten kun meillä on tietty määrä politiikkatoimenpiteitä, ajatellaan vaikka syrjäytymisen estämistä, niin pitäisi melko satunnaisesti valita sitten erilaisia ryhmiä, joihin kohdistetaan erilaiset toimenpiteet. Okay. Ja sitten
tämä on ainoa tapa, jolla me todella pitävästi saadaan sitten jälkeenpäin tietää, että mikä näistä toimii parhaiten. Et sitten sellainen vaan se vastakohta on sitten niinku huudella sieltä, että hei, että tämä tarkoittaa niin hyvää tämä systeemi, mitä me ehdotetaan, että totta kai tähän täytyy satsata, mutta se johtaa sitten vaan, yleensä sitten tarkoittaa, että me luodaan joku uusi systeemi taas, ja sitten sitä ei pystytä evaluoimaan, ja toiviiko se ei, ja sitten ensi kerralla luodaan vaan päälle vielä yksi uusi systeemi. Joo, se on vaikea tuollaisessakin tilanteessa niin sulkea pois se sattuman mahdollisuus ja muutakin. Mutta sitä pystytään tekemään, just, kun tarpeeksi isolle porukalle annetaan näitä erilaisia toimenpiteitä. Kyllä, juuri näin. Oliko yleisöllä vielä kysymyksiä? Joo, olkaa hyvä vaan. Olisi kommentti tähän talouden ja demokratian väliseen yhteyteen, että sullekin on varmaan tuttu Englehartin ja kumppaneiden Ann Arborista, Michiganista, tämmöinen World Value Survey, jossa ne on tehnyt tämmöistä pitkää aikasarjaa siitä, miten arvot muuttuu, niin heidän yksi kommentti, joka on semmoisessa kirjassa, joka on mun mielestä julkaistu 97, mä en muista sen nimen nyt, mutta kuitenkin, niin ne sanoo, että demokratian tapahtumisen todennäköisyys, semmoinen cut-off point on se, että siinä vaiheessa, kun se, mitä ihmiset per vuosi ansaitsee, on noin $8,000, niin se lisää merkittävästi demokratian toteutumisen mahdollisuutta tai välttämättömyyttä sen takia, että siinä vaiheessa kaikkien intressissä on se, että luodaan mahdollisimman stabiili poliittinen systeemi, että kaikkien ihmisten rahat pysyy mahdollisimman hyvin tallessa. Eli siinä näyttää olevan niin kuin tämmöinen, jos ei suora tai jos ei kausaalinen, niin sellainen niin kuin intressien yhteneväisyys, joka saa aikaan sen, että demokratian edistäminen ja rauhan, joka takaa taloudellisen turvallisuuden edistäminen, niin nämä jossain vaiheessa nämä edut yhdentyy. Niin olisiko sinulla tähän jotain kommenttia? No tulee heti. Tällainen mekanismi kuulostaa ihan uskottavaa, että tuommoinen voi hyvin olla olemassa. Mutta sitten tulee heti mieleen, että mitkä on maailman kaksi suurinta maata väestöltä. Että jos me ruvetaan antaa vaikka painotuksia sille, että niin okei, meillä on sitten Intia on demokratia, joka on hyvin köyhä ja pikkasen alkanut viime aikoina kyllä kasvaa, mutta että näyttää vähän epävarmalta, että miten on niin kuin jäänyt kovasti jälkeen Kiinasta, joka taas ei ole demokratiaa, eikä näytä edes olevan liikkuva siihen suuntaan. Että se tilanne, miltä se näytti 15 vuotta sitten, silloin kun jotenkin ei ollut vielä niin kovan kasvun maa näissä maissa, jotka näyttää nyt ehkä jäävän kuitenkin, että niistä ei tule lähiaikoina demokratioita, niin se evidence is mixed, näin mä sanoisin vähintäänkin. Että on kaikenlaisia hienoja mekanismeja, joista voi puhua, ja toi oli niin kuin yksi ihan mahdollinen järkevä, mutta toinen tietysti sekin, että mä luulen, että diktatuurit on oppinut, tai diktatuureja pyörittävät ihmiset on oppinut sen, että jos ne haluaa, jos mä ajatellaan näin yksinkertaisessa mielessä, niiden tavoite on vaan niin kuin ottaa itselleen resursseja sieltä, ja stabiiluus on niidenkin etujen mukaista. Ajatellaan jotain Kiinan kommunistisen puolueen eliittiä tai jotain muita maita, niin ne on ymmärtänyt sen, mitä ne ei ehkä ymmärtänyt vielä 30-40 vuotta sitten, että jotta se kakku kasvaisi, jotta niillä olisi enemmän otettavaa, niin niiden täytyy luopua osasta vallasta. Eli semmoinen, että ne lähtee niin kuin tehdas kerrallaan määräämään kaikkea, niin ei toimi. Ja semmoinen, että niiden kannattaa niin kuin jättää niille yrittäjille jotain, okay? Mutta ei niiden tarvitse antaa niille poliittista valtaa. Eli diktatuuri, kuten sanottu, diktatuurin talouspolitiikka voi olla monenlaista. Ehkä perinteisesti se on ollut sellaista, että se ei ollut kauhean kasvua suosivaa, mutta ihan samalla tavalla kyllä diktatuurillekin, jos ne hoksaa, miten se asiat toimii, niin niidenkin etujen mukaista on antaa sen talouden kasvaa, jotta niille jäisi enemmän otettavaa. Kyllä, meillä niin kuin demokratia ystävinä, niin kuin me Suomessa Pohjoismaissa ollaan, niin Euroopassa on se aika huikeaa katsoa näitä Kiinan 5-vuotissuunnitelmia, kun me kaikki tiedetään historian tunnelta se, että minkälaisia Neuvostoliiton 5-vuotissuunnitelmat oli ja miten ne toteutui, niin sinne päinkään. Kiina on pystynyt toteuttamaan kaikki 5-vuotissuunnitelmansa tässä viime vuosikymmenen aika hyviä ja vähän päällekin. Että siinä mielessä se on vaan valitettavasti, vaikka muuta ehkä halusimme sanoa, niin semmoinen totalitaarinen valtio pystyy hyvin tehokkaasti hoitamaan talouspolitiikkaa ja saamaan kasvua aikaiseksi. Jos mä sanoisin tuosta Kiinan kasvusta vielä, että täytyy muistaa, että silloin kun
maa, joka on hyvin paljon maailman niin kuin rikkaiden maiden alapuolella keskimääräisessä tuottavuudessa ja elintasossa, niin se, että se lähtee niin kuin ottaa kiinni niitä muita maita, niin siis se on vaikeaa, mutta se ei ole niin kuin mikään uskomaton temppu, joka vaatii jotain ihan ihmeellisiä politiikka-onnistumisia, koska on niin paljon teknologiaa, on niin paljon käytäntöjä, jotka on jo muissa maissa keksitty ja on jo käytössä, että sitten kun sä lähdet sieltä ihan pohjalta, niin nopeita kasvua saa aikaa sillä vaan, että vähän niin kuin imitoi, mitä muut tekee. Tälleen Suomikin kasvaa, aikanaan otti kiinni muut maat, otetaan käyttöön sellaisia laitteita ja käytäntöjä, mitä oli muualla, usein kopioidaan Ruotsista ja käytössä. Eli sillä ne tulee pääsee aika pitkälle. Et sit mielenkiintoinen kysymys on, minkä takia kaikki kehitysmaat ei aina ole pystynyt tähän. Et silloin on ollut hyvin spesifejä ja huonoja ideoita siitä, että miten ne pääsisi kasvamaan. Et Kiinassa tavallaan ne pahimmat virheet, niitä ei enää tehdä. Ja sillä ne pääsee ylöspäin. Et totta kai, et sit, jos sulla on yrityksiä, niin täytyy yrittäjän täytyy saada sieltä jotain työntekijältä, täytyy olla joku kannuste, että jos teet hommas paremmin, niin sitten saat sit jotain enemmän. Nämä ei ole mitään hirveän suuria innovaatioita, mutta siinä vanhassa maan systeemissä niillä ei edes näitä ollut siellä vielä. Et kyllä sillä pystyy kasvamaan, mutta se, että ne sais sitten esimerkiksi pääsisi ihan samalle tasolle kuin länsimaat, niin mä luulen, että sitten aletaan jo tulemaan sellaiseen vaiheeseen, että ehkä se diktatuuri ei kuitenkaan ihan siihen sitten pysty, koska sitten jos siellä eliitissä on tyyppejä, joilla on ristiriita niiden oman henkilökohtaisen imperiumin ja sen yleisen edun välillä, niin mä luulen, että se on vielä yleisempää sitten diktatuurissa, että se yleinen etu ja sitten jää toiseksi. Kyllähän tällaista tapahtuu tietysti länsimaissakin sitten. Joo, tuo kuulostaa kyllä ihan loogiselta. Oliko vielä yleisöllä kysymyksiä? Mikäli ei, niin meillä on tässä ilmeisesti muutama minuutti vielä aikaa, eikö vaan? Niin voitaisiin vielä puhua tästä, tuossa on päivän kauppajallisesti, niin kuin mainitsin, niin Kaija Lähteenmaan tekemä haastattelu sinusta. Ja tässä puhutaan aika mielenkiintoisesta tutkimuksesta, tai tutkimusongelmasta, jota olet käsitellyt. Ja mun mielestä tämä on mielenkiintoinen. Tässä väitetään, että kyvykkyys, eli ihmisen aina ajatellaan, että on hirveästi huippuyksilöitä. Monet yritysjohtajat tyypillisesti ajattelee, että he on oikein tämmöisiä alfa-uroksia, huippuyksilöitä, niin että se ei olekaan mikään niukkuustekijä, vaan niukkuutta on se, että on hirveän vähän tämmöisiä tilaisuuksia, jossa se voidaan niin kuin näyttää. Että johtajaksi ei mitä tahansa oteta, vaan kaikki pystyy näyttämään kynsiään erilaisissa työtehtävissä. Et niukkuutta onkin näistä paikoista, ei niinkään tästä kyvykkyydestä. Niin, no toi on vähän raflaa väitettä. Sanotaan, että nyt voisi olla näin. Nyt tultiin taas tähän, missä journalismi vähän popularisoi tiedettä. Kyllä, nimenomaan joo. Täytyy saada ihmiset lukea se. Joo. Sanotaan näin, että siis se, jos otetaan esimerkiksi tosiaan nämä huippujohtajat, jotka varmaan kauppalehteiden lukijoiden eniten kiinnostaa, niin se, että meillä on olemassa suht pieni määrä sellaisia tyyppejä, missä tiedetään, että tässä on tyyppi, joka pystyy hoitaa isoa yritystä hyvin, ainakaan silleen, että se ei mene miksikään ihan katastrofiksi, niin niitä on tietysti maailmassa pieni määrä. Mutta se ei tarkoita, että ihmisiä, jotka pystyisivät siihen, olisi pieni määrä. En mä tiedä, että onko niitä miljoona vai ei yhtään enempää. Mutta siis se, että me tiedetään, kuka on hyvä johtaja, niin se perustuu siihen, että kuka on aikaisemmin ollut johtaja jossain. Jolloin se todellinen, meillä on ehkä sellaisia aloja, missä se todellinen niukkuus, että meillä on vain muutama tyyppi, jotka pystyy potkaisee sellaisen saksipotkun, niin kuin Zlatan tässä pari päivää sitten. Mutta mä en ole ihan varma, että se ison yrityksen johtaminen on samalla tavalla harvinainen kyky. Voi olla, mutta mä en ihan varma, että se on, koska se me tiedetään joka tapauksessa, että ei kukaan pysty metsästä nouse sinne. Ei sellaista uskalla palkata. Ja sitten kun me ollaan sellaisessa tilanteessa, että se todella niukka resurssi tämän huippujohtajien työmarkkinoiden kannalta on se varsinainen työ, jossa sä pääset niin kuin kasvamaan ja jossa päästään näkemään, että kuinka hyvä sä oot. Niin silloin se ajatus siitä, että sä oot maailman paras tyyppi ja sen takia sä saat sen miljoonan palkan, niin se ei välttämättä pidä paikkaansa. Voikin olla niin, että sä oot yksi niistä onnekkaista, jotka sai jalkansa sinne oven rakoon ja sit sä pärjäsit, totta, joo. Sit sä pärjäsit, okei, okay? Ja totta kai jotkut ei pärjää, mutta sit siellä on niinku paljon ihmisiä, joilla on niin kuin sama koulutus, periaatteessa samat kyvyt, minkä takia niitä ei sitten palkata sinne? No ajatellaan nyt sellaisen yrityksen näkökulmasta, joka miettii, että, tai omistajan näkökulmasta, että kuka otetaan me tänne uudeksi johtajaksi? Otetaanko me nyt joku tyyppi, josta me ei vielä tiedetä, onko se hyvä? Okay. Vai otetaanko me joku tyyppi, joka on jo ollut johtaja jossain, on ensin niin kuin keskinkertainen? Okay. Sen kannattaa palkata se keskinkertaisuus, koska
Nämä on sellainen markkina, joka on sinällään epätäydellinen, että jos joku tekee tällaisen keksinnön, että se löytää uuden lahjakkuuden, niin se ei voi patentoida sitä. Eli ajatellaan näiden omistajien kanssa, että jos sieltä löytyy joku kauhean hyvä tyyppi, okay? Tämä olisi niin kuin nyt, että nyt se riskinotto kannatti, tulee tuotto, niin sehän on heti neuvottelemassa palkkansa ylöspäin, kilpailijat haluaa palkata sen, se lähtee pois, eli se on niin kuin, okei. Okay. Toisaalta, jos se osoittautuu kauhean huonoksi, niin sitten se omistaja saa kyllä pitää ne tappiot itsellään. Eli se on vähän niin kuin plus minus nolla, ei kannata ottaa riskejä niiden uusien tyyppien löytämisestä. Eli se, mitä tämä nyt on tämmöinen tutkimus, jossa on teoreettinen osa ja sitten vähän argumentointia, että miksi se on empiirisesti relevanttia tiettyihin toisiin applikaatioihin. Mutta et niin kuin teoreettisesti voi näyttää, että jos meillä on tällaiset ongelmat jollain markkinoilla, että ainoastaan työssä paljastuu, kuka on hyvä ja kuinka hyvä, ja työntekijät ei pysty lupaamaan, että okei, mä en sitten häivy muualle heti, kun tulee korkeampi palkkatarjous jostain. Niin tällaisessa maailmassa löydetään liian vähän niitä huippukykyjä. Okay. Tietysti aina osa porukasta poistuu, kun ne eläköityy, okay, ja aina jotkut osoittautuu niin huonoksi, että niitä ei enää palkata uudestaan. Mutta tällaisessa maailmassa niitä huippukyvyys tulee niinku erityisen niukkoja, ja silloin niiden palkat nousee erityisen korkeiksi. Eli suuri osa niistä ihan korkeimmista palkoista ehkä selittyykin sillä, että ei tarpeeksi etetä uusia kykyjä, miksei niitä etetä, koska ne markkinat on sille epätäydelliset, että kenenkään ei kannata oikein panostaa niiden uusien kykyjen etsimiseen. Se menisi kilpailijoiden hyödyksi markkinatasapainossa. Niin te olette tehneet jonkun tämmöisen matemaattisen mallin tästä työmarkkinoiden optimoinnista tähän. No periaatteessa, jotta tällaisen argumentin esittää niin kuin taloustieteellisesti, niin, että se ei ole pelkkää lätinää, niin täytyy nyt näyttää oikein, miten tämä nyt toimii, mitkä ne muuttujat on silleen, koska taloudessa on kuitenkin aina, siellä on aina erilaisia rajoitteita, että on tietty määrä ihmisiä, on joko tietty määrä työpaikkoja tai niiden luominen maksaa jonkun tietyn verran. Kaikenlaisia tällaisia juttuja. Täytyy laittaa yhtä ja sitten sanoa, että se mitä mä sanon, niin tämä on itse asiassa ihan konsistentti story. Okay? Ja sitten toinen, mitä sellaisella mallilla voi tehdä, voi katsoa, että mitä jos me muutetaan jotain asiaa tässä mallissa. Jos me vaikka muutetaan se, kuinka pitkäksi aikaa työntekijät pystyy sitoutumaan alkuperäiseen palkkasovimukseen, miten se vaikuttaa asioihin. Sitten voi vähän mennä katsoa jostain reaalimaailman muutoksestakin, että toimiko se nyt siihen suuntaan, kun tämä parametrin muuttaminen antaisi ymmärtää. Että. Joo. Se oli myös tämä mielenkiintoinen esimerkki silloin näistä vanhoista 20-40-luvun Hollywood-ajoilta, jolloin kokemattomia näytelijöitä palkattiin näihin studioihin tietyllä palkalla. Ja tämä oli just se esimerkki taas, mitä mä ihan kuvittelin, että tämä varmaan sitten kappaleiden lukijoiden mielestä tosi mielenkiintoinen. Niin, yleensä tämä on sellainen ongelma, mihin ei oikein ole hyvä ratkaisu, mutta joskus on ollut historiassa sellaisia instituutioita itse asiassa, että se kykyjen, se riskinotto uuden kyvyn kokeilemisella, että siitä itse asiassa tuleekin sitten sille palkkaajalle jonkunlainen hyöty. Niitä ei ole monta, mutta sitten yksi oli tosiaan tämä Hollywoodin studiosysteemi, joka oli sellainen, että koska oli vain pieni määrä studioita, ja taas ajatellaan, mitä se tarkoittaa se huippulahjakkuus, siis taloudellisessa mielessä huippulahjakkuus nyt sitten näyttelijällä tarkoittaa vain, että no, se on sellainen tyyppi, jota kauhean moni haluaa käydä katsomassa ja maksaa rahaa, että ei nyt mikään joku teatterikorkean ihmisen, sillä voisi olla ihan eri kriteerit lahjakkuudelle, mutta tämä on vain tämmöinen taloustieteellinen näyttelijän lahjakkuus. Niin, okei, niillä oli tietysti koekuvauksia, hirveä määrä ihmisiä haluaa sinne näyttelijäksi, 99% lempataan jo niin kuin ensimmäisessä koekuvauksessa, mutta kuitenkin siis senkin jälkeen, kun ne alan ekspertit on miettineet, kuka voisi olla tämmöinen todella suosittu näyttelijä, niin jää vielä paljon enemmän ihmisiä siihen, kuin mitä pystytään ikinä kokeilemaan. Ja sitten ei niistä tiedetä siinä alkuvaiheessa, että kenestä tulee hyvä. Markkinat oli kyllä ihan kilpailulliset, kaikki voi käydä tarjoamassa palveluksia mille tahansa elokuvastudioille, mutta kun ei kenestäkään sitä pystytä oikein sanoa, että susta tulee tähti, susta ei, niin ei niillä ollut hirveästi markkinavoimaa tällaisilla aloittelijoilla ja näyttelijöillä. Jolloin ne työsopimukset toimi silleen, että ne teki 7 vuoden sopimuksen. Ja nyt jos sä osoittauduit isoksi tähdeksi 20-40-luvulla, niin ei ole niin, että välittömästi sitten muut studiot tulee ja ottaa sut pois sieltä korkeimmilla palkoilla, vaan se oli ihan oikeasti sitova työsopimus. Okay. Sitten jos tyyppi meni vaikka vuodeksi, sanoi, että mä en tee teille enää elokuvia, sitten tulee takaisin 7 vuotta, se sopimus jatkuu taas. Että se, että sä et ollut töissä, niin se otetaan pois siitä. Eli tavallaan näillä näyttelijöillä niillä oli jossain määrässä aika heikko asema sen ekan 7 vuoden ajan. Totta kai ne sai niin kuin jonkunlaista korotusta siinä, jos ne osoittautui tähden. Mutta periaatteessa, mitä nyt tapahtuu, jos joku studio miettii, että
otetaanko me tähän rooliin nyt joku tunnettu keskinkertaisuus tai pieni tähti, kokeillaanko me uutta tyyppiä. Nyt se valinta näyttää ihan toisenlaiselta tällä markkinoilla kuin mitä normaalilla työmarkkinoilla, koska okei, ehkä se ei odotusarvoisesti edes tässä elokuvassa ole kauhean hyvä juttu, että me pistetään siihen tämmöinen uusi tyyppi. Mutta jos se osoittautuu kauhean hyväksi, niistähän se on niin kuin hyvä vielä tulevissakin elokuvissa, jolloin siitä tulee sitten tulevaisuudessa jotain tuottoa. Et se on niin kuin erilainen investointi. Se, ne ekat pari elokuvaa voi olla vähän niin kuin, että nyt me niin kuin maksetaan, se on se kustannus siinä investoinnissa, ja sitten se tuotto on sitä, että joistain tulee tähtiä, niin se studio saa sitten jotain voittoa. Okay. Sitten sellaisessa maailmassa, missä ne palkat heti kohoaa kilpailijoiden tarjoamille tasolle, niin siinä se plussapuoli jää kokonaan pois. Sitten vaan ne... Eli se oli mielenkiintoinen instituutio sen takia, että se oli hyvin poikkeuksellinen sen suhteen, että minkälaiset työsopimukset oli mahdollisia. Joo. Ja sitten on jonkun verran evidenssiä siis siitä, että silloin enemmän tehtiin tällaista kokeilua, ja sitten kun se systeemi päättyi, niin jopa ne tyypit, jotka oli sen 7 vuoden uransa jo tehneet, niin niidenkin palkat nousi, mikä on niin kuin merkki siitä, että todellakin niistä huippukyvyistä tuli entistä niukempia, koska niitä ei tarpeeksi enää. Etsitty. Että ainahan niitä jonkun verran tietenkin löytyy. No. Tämä on ihan mielenkiintoinen malli näihin meneillä oleviin NHL:nkin palkkaneuvotteluihin varmaan, niin siellä joku saattaisi olla vähän valmis maksamaankin, että se ratkaistaisi nämä ongelmat. Ja jos me ajatellaan tätä mallia, niin sitten jos sitä tuotaisiin reaalimaailmaan, niin siinä on juristeilla ja työmarkkina-asiantuntijoilla ja monilla intressiryhmillä, lobbareilla ja firmoilla ja työntekijöiden edustajilla, niin monella olisi varmaan paljon tähän sanottavaa, mutta tämä tuo mielenkiintoisen sytykkeen. Tähän ajatteluun. Joo, no, puoli leikilläni, en tietenkään missään niin tutkimusartikkelissa, mutta puoli leikilläni ja esittänyt tällaisen ehdotuksen kultaisista käsiraudoista johtajille ja muille huippupalkatuille tyypeille, että koska tietysti on niin kuin monta hyvää syytä, minkä takia se tuntuu aika kurjalta, jos me niin kuin sallittaisiin sellaiset työsopimukset, missä työntekijä sitoutuu tavallaan, että se ei sit saa niin kuin vaihtaa firmaa milloin huvittaa. Mutta jos me pistettäisiin vaikka joku minimiraja silleen, että jos sä saat enemmän kuin X euroa vuodessa, niin sovitaan, että sellaiset työsopimukset saisi olla sitovia, ihan niin kuin ne Hollywoodin studiosopimukset. Sä et saa olla sit muualla samalla alalla töissä niin kuin todella pitkää aikaa, ellei se vanha työnantaja hyväksy sitä. Sehän voi olla, että joskus se on niin kuin sitten kaikkien osapuolien kannalta hyvä, että sä vaihdat firmaa, mutta silloin se kyvykkyyden löytänyt tyyppi tarvii jonkun korvauksen siitä siirtomaksun. Okei, mä tässä vaiheessa kello alkaa olla sen verran, että mä kiitän professori Marko Terviötä näistä mielenkiintoisista ajatuksista ja yleisöön. Kiitos oikein paljon ja omasta puolestani oikein hyvää viikonloppua kaikille. No, kiitos.